Tervetuloa Madcook ruokaohjelmaan, makumatkalle maailman darraisimpiin kyökkeihin. Tänne, missä jysäri takoo kuupassa, kylmää hikeä pukkaa ja suu on kuin taksin lattia. Tänään, rakkaat lapset, ei siis ole luentoa. On rokulipäivä. Reflat on ihan hirveet, koko kroppa vapisee ja huutaa Babylonin valkoisten jauhojen perään. Rasvaa, suolaa, sokeria. Tänne sitä aivojen kräkkiä ei hetken helpotusta heti. Normaalisti viimeistään nyt. Rantalaakan poika antaisi kyllä itselleen luvan lähteä mäkkäriin tai lähikebappilaan tai vähintäänkin päivittäistavarakauppaan, josta nappaisin messiin muutaman tällaisen karunpuolaisen kuosittajan eli pakastelläkön. Kulinaristista seikkailukirjaa väsätessämme opin kuitenkin minäkin, Kollo Kovapää, että moisen aivokemian vaarallisille kierrosluvuille kiihdyttävän lisäaineilla, näennäiselintarvikkeilla ja aromivahventeilla ladatun lörtsyn sisäistäminen olisi suurempi pyhäinhäväistys kehoni temppeliä kohtaan kuin se suht massiivinen määrä jäykkiä alkoholijuomia, jotka eilen tempaisin kitusiini. Olenkin päättänyt etsiä helpotusta bulteriini hieman naturalistisemmin, etten sanoisi jopa perinteisemmin keinoin. Hyvät damer och kvinnor, saanko esitellä safkan, joka ainakin paperilla tuntuisi olevan terveellisten rasvainsa ja yltiöpäisten suolainsa vuoksi mitä oivallisin Dar es Salaam mätäntö. Nimittäin, hyvät räkäpetterit ja pissaliisat. Surströmming och pepparkakor. Surströmming. Hapatettu silakka. Svedupetterien lahja maailman kulinaarikulttuureille. Strömming i burken är jättekul. Ja toivottavasti myös kuositus infernaaliseen krapulaamme. Valmistushan on helppoa. Bruks av nisning är svimpän. Eli olen jo valmiiksi pyytänyt tarpeellisen määrän sinttejä kevään suotuisten silakkaolosuhteiden aikaan. Kesän korvilla vipeltäjä oli viihtynyt täällä peltimyrkkenissä jo sen pari kuukautta ja kaasut sen kun kihisivät ja kohisivat ja paineet kasvoivat vähän niin kuin krapulaisella mesulla juuri nyt. Mutta kansi pysyi kiinni, sillä vasta vuoden kuluttua eli tänään hiljakseen mädäntyvä skitari on saavuttanut sen optimaalisen krapulan kuosituspotentiaalinsa. Sanotaan, että sisätiloissa burnukka kantsii avata öpnas om skakas eli veden alla, jolloin paine pääsee purkautumaan vodaan eikä dunkkiksen ensi puraisukaan ole aivan niin töykeä. Mutta Madcookinhan on pakko avata tämä rottentoitunut hajuhaitari sillä kaikkein diskaabeleimmalla tavalla. Mucho gusto, señor. No niin, perkele. Paskapuhet siksi on kohtalohetki. Tää pitäis aukasta ja sanotaan, että jos tätä ei aukaise siellä vodan alla, niin täältä saattaa lentää paineella niin järjettä määrä semmoista niinku hirvittävää niinku vainajan raadonkäyrystä niinku lientä. Että se lentelee mahdollisesti tänne pitkin seiniä ja tarttuu jopa sadoiksi vuosiksi se dunkkis tänne. Voiko se pamahtaa esimerkiksi niinku muhun päin? Minkä takia se pitää avata siellä veden alla? Sen takia, että ne on kerääntynyt ihan vitusti painetta, siis on mahdollista, että sinne on kerääntynyt vitusti painetta, koska siellä on kuitenkin siis ymmärrät, että se fisu on mädäntynyt siellä vuoden. Oletteko valmiit? En ole vielä valmis. Okei, okay. Ja sitten heti kärkeen skinderi, miltä tuoksuu? Hyi vittu, mikä haju! Hyi saatana! Hyi vittu! Näet se, mitäs tuli spreinä? Mitä meiltä on mennyt ohi? Tää on ihan hirveä haju. Mitä meiltä on mennyt ohi tällä? Oi. Näille. Tää on niinku oikeesti hyvä.
hyvät katsojat, bestat tittareet ja paskakokkareet, tää on niinku... Kuvitelkaa joku juhannusfestareilla niinku viikonloppu yli. Vitun sateisen viikonloppu... Niinku käyny bajama ja se... Avaatte sen kannel. Se on... Ripulivelli. Sit sinne pitäisi jollain ilmeellä vielä ne omat kaapelit laskee. Kyllä Svenu Pettersson on aikamoinen huumorintaju, täytyy sanoa. Tähän darraa, tää oikeesti niinku vittu, tää on sellainen rangaistus, että mä edes pahimmalle vihamiehelle toivois tätä. No niin, KSP. Okei, lähtee. Kumpi meistä? Minä vai kameran takana selvästikin myös hissipoikaansa pidättelevä, vahvan puoleisesta kanonasta kärsivä kuvaaja / ohjaaja / mediapersona Tunna Milonov vai your friendly... Kumpi meistä? Tää ei voi hengittää. Ei voi, hyvin helvetti, Jeesus! No niin. Kumpi meistä on siis vetävä huiviinsa tämän erittäin mielenkiintoisen peskovegetaristisen herkun? Nyt on panoksia, jumalauta. Joo, no niin, antaa mennä. Hyvä. Okei. No niin. Yksi, kaksi, kolme! Jumala on olemassa! Ihanaa! Ai, nyt tulee hyvä meininki. Meisinki on huuva. Oi. Nyt voi sanoa, että nyt on nimittäin... Nyt on Mätkuu kohdannut vertaisensa, vittu. Nyt on kova taistelu edessä. No niin, mikä olo? Mikä olo? Mitä luulet, vittu, mikä olo? Helppo. Voittajana on niin sanotusti helppo hymy. Mitä sä siit piipität nyt, hei? Tää piti olla darrakuositushommia. Saatana, onneksi mulla oli tää suojapuku, vittu. Tänne kaasunaamari kuminaalle pääsi toi hatsi, niin täällä ei tee enää mitään tää kaasunaamari, tää on täysin turha. Muista, tässä ollaan darraa kuosittelemassa, eli tota, sillä sen pitäis niinku taatun varmasti lähtee. Näin on meille luvattu. Nyt on pakko sanoa, että mikä niitä ruotsalaisia oikein vaivaa. Karhunne, kokonaisena suuhun vaan ja menoksi. Se suoli mukaan, hei, älä yritä roikotella sitä suolta irti sieltä. Nyt alta tulee semmonen jopa aika hedelmäinen maku. Tuliko niin sanottu ennenaikainen laukeaminen? Nyt tuli niin sanottu ennenaikainen laukeaminen. Voi. Oikeesti siis, nyt on diippi jälkimaku. Muista, nyt nielase. Nielase kokonaisen. Nyt täytyy sanoa, että vittu. Nyt löytyi kyllä läheltä niinku maailman pahin ruoka. Ei ois uskonut. Ei ois uskonut, että ruoka... Kun ruoka ei ollut lähellekään tätä. Ei vittu, enempää ei mee. Ei, jos meille vaan sattu pilaantunut erä. Tänä. Moista. Kyllä tää mun mielestä toimii. Narra lähti. Kaikki lähti. Tuli ihan muut asiat mieleen nimittäin. Ruottinpoika yllätti. Svenu Petterssoni pani pahemman kerran alakoukun nyt hullulle keittiömestarille, mutta toisaalta vanha viikingin jälkeläinen samalla guositteli sen meikäläisten darran ihan selkeesti.
Hullu kokki suosittelee Suurströmming kaikille tätä pepparkaakkoris. Loppujen lopuksi erittäinkin naturalmentteja. Suurströmming ja siten Babylonista kaukana olevaa Sunfamfrian priallallei kala tuotetta. Ho! Ruokaynypyrän tärkeimmiksi slaisseiksi on muodostuneet vehnäjauhot, sokeri ja niiden prosessoidut johdannaiset. Ei hullu keittiömestari oikeastaan voi muuta todeta kuin, että syökää ne jumalalta niinku teidän isovanhempien isovanhemmat. Ei heillä ollut mitään kemiallisesti käsiteltyä fättöä, vaan kun vanha isäntä halusi ottaa muutaman napanderin, sen piti kaivaa se Suurströmming hautaan ja vuotta aikaisemmin, mikäli halusi saada kunnon kuosituksen siihen kankkusahamoon. Mad Cook kiittää ja kuittaa ja pyytää anteeksi. Vasta louvoo!